Työpaikkaohjaajan rooli on tärkeä sen takia, että hän sitouttaa tämän ohjattavan tähän työympäristöön ja samalla kertoo hänelle, mikä on tärkeää, että tämän asiakaspohjan, jotta se on ohjattavalle niin kuin selkeä, hän tietää, miten kenen kanssakin toimitaan. Toki työpaikkaohjaajan rooli on myös tärkeä siinä, että pystyy luomaan tämmöisen luottamussuhteen ohjattavaan, jotta ohjattavan on sitten helpompi ja rauhallisen mielin työskennellä yksikössä esimerkiksi. Ja työpaikkaohjaajan rooli on tärkeä myös siinä, että hän kertoo työpaikan säännöt, toimintatavat, työturvallisuuteen liittyvät asiat, kaiken tämmöisen. Työpaikkaohjaajana toimisessa parasta on ehdottomasti se, että sä näet sen ohjattavan kasvun ja sen oppimisen vahvistumisen. Se on mahtava nähdä se kaari sieltä harjoittelun alusta sitten siihen näyttöviikon päättävän osuuteen, niin se on aivan älyttömän mukavaa. Ja samoin se tietenkin, että sä pystyt sitä omaa osaamista mittaamaan ja kehittämään siinä harjoittelun viikon aikana. Mulla oli paras mahdollinen työpaikkaohjaaja ja se, mikä hänestä teki niin kuin hyvän minulle, oli se, että hän haastoi minut miettimään asioita. Ei antanut koskaan valmiita vastauksia, vaan se, että ohjasi minua sopivasti, mutta miettimään itse, miten tämä asia niin kuin menee. Eli mä tykkäsin sitä, että hän haastoi minut. Vatti, vastavuoroisuutta työelämäyhteistyöhön -hanke toteutetaan Euroopan sosiaalirahaston rahoituksella. Hanketta koordinoi ammattiopisto Luovi ja kumppanina toimii koulutuskuntayhtymä OSAO.